5. päivä joulukuuta. Pieni punalakkinen remulantonttu, joulumaisteri viransijainen. Astuikohan tonttu liian suuriin saappaisiin? Nyt tarvitaan joulun taikaa. Oi. Nukuinpas minä makoisat unet. Jahas. Ja mitenköhän se tämä videokamera sitten oikein toimii? Täytyy tutkia. Ja onneksi minulla on se mummon muistilista. Tästä on kyllä varmasti myös apua. Ja sitten on vielä onneksi tämä tontun muistikirja. Tänne minä voin laittaa kaiken tarpeellisen muistiin ja sitten pitää tehdä projektisuunnitelmaa ja aikataulutusta ja laatia prosessikaavioita ja turvallisuussuunnitelma, että ei tule niitä palovammoja, eikä saa tikkua sormeen, jos lämmittää tuota saunan kiuasta. Ja piti varoa niitä korkeita paikkoja. Onneksi minulla on tämä muistikirja. Tämä auttaa minua. Mutta oi. Ehkä huomenna sitten. Ehkä huomenna sitten. Ennättäähän tuota. Oi. Nyt minä taidan tarvita pienet nokoset. Joulu joutuu. Huomenna sitten. Jatkuu huomenna.